Tässä kohtaa varmaan voi ryhtyä toivottamaan osallistujia, joita tipahtelee kiitettävä määrä sinne linjoille, niin toivottamaan kaikki tervetulleeksi ja lähdetään etenemään tässä EIR-rahoitusmahdollisuuksia käsittelevässä webinaarissa. Tervetuloa tosiaan kaikille. Tätä webinaaria on ollut järjestämässä 4 järjestöä yhteisvoimin: rakennus- ja sisustustarvikekaupan yhdistys RASI, Pientaloteollisuus PTT ry, Talotekninen teollisuus ja kauppa Talteka ja Sähköteknisen kaupan liitto STK. Minä olen Salla-Mari Muhonen STK:sta ja arvoisat osallistujat teidän palveluksessanne tämän noin tunnin mittaisen verkkotapahtuman moderoinnista. Niin kuin varmaan huomasitte äsken, niin tallennamme tämän webinaarin myöhempää julkaisemista varten. Teidän mikrofoninne on nyt mykistettyä ja kameratkin kiinni, mutta koko ajan voi laittaa kysymyksiä chattiin. Käsittelemme viimeisen vartin tätä webinaaria, niitä kysymyksiä asiantuntijoiden kanssa, ja jos on mutkikkaampi tapaus, niin voidaan palata niihin myös sähköpostitse vielä tapahtuman jälkeen. EIR-rahoitus. Siitä tiedotti ympäristöministeriö kesäkuun alussa, että Euroopan investointirahasto eli EIR on solminut sopimukset 8 suomalaisen pankin ja rahalaitoksen kanssa, joiden tarkoituksena on tukea pieniä ja keskisuuria yrityksiä, pieniä mid-cap-yrityksiä ja asunto-osakeyhtiöitä. Tarjolla on yhteensä 1 miljardin euron lainarahoitus sellaisille hankkeille, jotka edistävät Suomen ilmastotavoitteita ja ympäristökestävyyttä. Minkälaisiin kestävän kehityksen hankkeisiin käytännössä pienet ja keskisuuret yritykset, taloyhtiötkin voivat hakea tätä EI-rahoitusta ja millä tavalla sitä haetaan? Siitä meille tässä webinaarissa kertovat asiantuntijat Finnveran EU-rahoituspäällikkö Elias Jokinen ja ilmasto- ja innovaatiorahoitustiimin vetäjä Jani Tuominen sekä yhtenä noista mainitusta pankeista Nordean PK-yritysasiakkaiden vastuullisuusjohtaja Janne Felt. Päästetään ensiksi ääneen Jani Tuominen Finnverasta ja EU-rahoituspäällikkö Elias Jokinen puhuu hänen esityksensä loppupuolella ja sitten on Nordean vuoro. Eli Jani, ole hyvä. Kiitoksia ja oikein hyvää iltapäivää kaikille. Mä tästä aloitan klassikolla tietysti, että kuuluuko ja näkyykö, niin saadaan esitys. Hyvin näkyy ja hyvin kuuluu. Hyvä juttu. Jees, eli mennään suoraan asiaan. Mä ajattelin tässä alkuun kertoa siitä, että mitä on Finnvera, mikä on Finnvera, ketä me ollaan ja mistä me tullaan ja vähän taustoittaa sitä ja myöskin sen jälkeen sitten vielä pureudutaan syvemmin näihin Invest EU-lainoihin, joita meillä on, eli meillä on käytössä juuri tätä edellä mainittua takauselementtiä meidän eräissä lainoissa ja käytän tässä tietysti, kun pääsen ääneen, niin vähän markkinoillisesti muutakin mahdollisuutta siihen, eli mikäli nämä ei välttämättä aina istu kaikkiin hankkeisiin, niin toki palvelemme PK, midcap ja suuryrityksiä ihan laajasti muillakin rahoitustuotteilla. Mutta mennään asiaan. Lyhyesti taustat, eli on aina hyvä jotenkin aloittaa tämmöinen esitys, varsinkin kun ei tiedä taustoja, ketä on kuulemassa, niin vähän tietää, että ketä me ollaan, niin hahmottaa, minkälaista firmasta tullaan. Eli Finnvera on valtion omistama erityisrahoituslaitos ja meitä ohjaa työ- ja elinkeinoministeriö. Eli ollaan valtion pankki oikeastaan. Ja meidän olemassaolon tehtävä on siinä, että auttaa toki yrityksiä menestymään, kilpailukykyä vahvistamaan ja meillä on aina sitten Suomi-intressi siinä mukana, eli Finnveran tietysti taseasemaa kun miettii, niin viennin rahoitus ja ulkomainen riskinottohan on valtaosa meidän koko tekemisestä, jos miettii euromääräisesti, mutta kappalemääräisesti ollaan tällä kotimaan ja PK-rahoituksen puolella sitten siellä suurempia, niin kuitenkin tehdään sitä, että suomalaisten yritysten menestyminen niin auttaa meitä ja koko maata sitten entistä enemmän eteenpäin. Ja itse kannattavuus on yksi asia, mikä on, eli meillä on tuotteita ja niillä on hinta, eli se erottaa meidät ehkä muista näistä julkista rahoittajista, joilla saattaa olla tukimuotoista rahoitusta, niin meillä on
Meillä on sitten kaikissa tuotteissa hinta, eli emme tarjoa tukea, vaan meillä on lainoja, takauksia ja vientitakuita, eli 3 tuoteryhmää. Ja ennen kaikkea meillä on se puuttuva palanen tähän markkinaan, ja toimitaan semmoisena katalyyttinä, ja sen avulla mahdollistetaan esimerkiksi pankkirahoitusta tai jaetaan riskiä muiden rahoittajien kanssa, niin se on meillä toiminnan tarkoitus. Ollaan osa Team Finland-verkostoa, eli tästä hyvä ehkä näyttää se, eli Finnvera kuuluu samaan Team Finland-verkostoon, jossa on laajasti eri julkisia toimijoita, mutta tässä keskeisimmät, joiden kanssa me toimitaan usein, eli Business Finland, TE-toimisto, ELY-keskukset ja sitten ulkoministeriö. Mistä me voidaan sitten auttaa? Tämä 6 kenttä kuvaa sitten semmoista meidän tekemisen perushommaa, eli hyvin paljon ollaan tietysti siellä liiketoiminnan alkuvaiheessa, koska meidän tyyppinen rahoittaja, kun toimii sitten siellä markkinoilla mahdollistajana, niin uusille yrityksille niin usein lainarahoituksen saaminen on haastavaa ilman lisävakuuksia tai riskinjakoja, joten siinä meillä on tietysti iso palanen myöskin sitten pankkien kanssa tehtävänä. Parannetaan kilpailukykyä, kasvataan liiketoimintaa, kaupan rahoitukset, erilaiset investoinnit, kasvun käyttöpääoma, sitten on kansainvälistyvä liiketoiminta, vienti ja yhtenä painopisteenä myöskin omistajan vaihdokset, eli niissäkin ollaan aika hyvin mukana, jos miettii paljonko kokonaisuudessaan Suomessa tehdään omistajan vaihdoksia vuositasolla ja missä me ollaan mukana. Fokusalueena tietysti alku, kasvu, kansainvälistyminen, vienti. Ne on ne semmoiset, mihin totta kai tähdätään ja halutaan kasvattaa sieltä niitä suomalaisia yrityksiä sitten menestymään niillä ja maailmalla. Tämä kuva avaa ehkä sitten sen minkä kokoisesta bisneksestä on kyse, niin viime vuodenvaihteen lukuja. Tässä on vastuukanta, eli se on semmoinen karkeasti 26 miljardia on kaiken kaikkiaan vastuukantaa ja jakautuu siten, että kotimaan rahoituksessa on noin 3 miljardia. Viime vuonna myönnettiin 1,8 miljardia siihen kantaan ja sitten viennin rahoitus, ulkomaista riskinottoa, niin 23 miljardia siellä ja 5,4 viime vuonna. Ja piirakkakuviosta huomaa, että siellä on tietyt toimialat, jotka tietysti korostuu aika paljon, mutta tästä kuvasta ehkä se, että osaa hahmottaa, minkä tyyppistä toimintaa on. Eli oikealla puolella on sitten vähemmän kappaleita ja enemmän euroja, toisella puolella sitten on hyvin paljon kappaleita ja pienempiä euromääriä. Nyt kun puhutaan vihreän siirtymän rahoittamisesta ja EIR:n ohjelmista, niin tietysti meillä ja muilla rahoittajilla kaikessa tekemisessä, varmaan yritystoiminta yleisestikin, niin vastuullisuus on noussut tässä viime vuosina hyvin voimakkaasti esille ja me muiden mukana ollaan tietysti siinä talkoissa mukana ja erittäin keskeinen osa meidän tekemistä on toimia vastuullisesti. Tässä päästään jo vähän niin kuin osumaan sitten päivän aiheeseen, eli kun lähdetään katsomaan näitä otsikoita, niin me kannustetaan siihen, että yrityksetkin toimivat vastuullisesti ja InvestEU-takausohjelman myötä niin pystytään tarjoamaan yhtiöille lainarahoitusta, jotka on temaattisilla kriteereillä myöskin ohjaavat sinne vihreään siirtymään ja on sitten hyvää ohjaavaa muutenkin. Oikein houkuttelevilla ehdoilla tietysti ja palataan niihin tuossa myöhemmin, mutta yhtä kaikki niin tavoitteena on lisätä ilmastomyönteisten hankkeiden osuutta kokonaisuudessa, mitä sitten rahoitusta ja takaustyyppisiä tuotteita markkinoille saadaan. Sitten on mittausta, raportointia, ollaan mukana kansainvälisesti erilaisissa vaikuttamisen asioissa, eli kuulutaan tietynlaisiin
tahoihin ja vertaillaan ja jaetaan tietoa meidän kumppaneiden kesken, hallitaan riskejä, meillä on ESG-elementit kaikissa hankkeissa mukana, eli joka ikinen rahoitushakemus ja hanke, mitä meillä käsitellään, niin siinä myöskin on sitten ESG-tarkastukset mukana, eli tämä on yksi osa tätä keskeinen osa vastuullisuutta, että ihan jokaisessa käänteessä nekin myös otamme huomioon. On tiettyjä rajoituksia, mihin ei lähdetä, ja mun mielestä niin kuin yksi hyvin keskeinen asia tässä on myös se, että me lisätään osaamista. Eli meillä on osaava henkilöstö, joka osaa sitten ensinnäkin auttaa meidän asiakkaita ja hakijoita ja myöskin sitten sitä kautta varmistaa, että meidän toiminta on vastuullista, kun tehdään rahoituksia. Tavoitteena meillä kasvu- ja kansainvälistymisen uudistuva rahoittaja, eli strategiassa on painopisteet, ollaan täydentämässä. Siellä on huomioitu kansainvälinen kehitys tietysti, digitalisaatio ja ennen kaikkea ilmastonmuutoksen torjunta, niin hyvin keskeisiä aiheita siinä. Ja me varmistetaan tämän rahoituksen saatavuuden näiden innovaatioiden kaupallistamisessa ja vihreässä kasvussa. Ja tarkoittaa tietysti sitä, että ilman innovaatioita on vähemmän sitä vihreää kasvua, eli kulkevat sikäli käsi kädessä, niin kuin tässä EIR-ohjelmassakin tehdään. Rohkaistaan yhtiöitä vihreäseen kasvuun. Näin, katsotaan kelloa. Eli nyt hypätään aiheeseen EIR-lainat ja lainojen käyttötarkoituksia. Eli meillä on käytössä EIR:n takauksella 2 eri portfoliota, josta myönnetään lainoja, ja on ympäristö- ja ilmastolaina suomalaisten PK-yritysten tähän vihreäseen kestävään siirtymän investointeihin, sekä sitten on digitalisaatio-innovaatiolaina, joka tukee sitten näitä investointeja ja parantaa sitä kilpailukykyä. Molemmat on PK-yrityksille ja nimenomaan siihen, kun ollaan näiden tiettyjen temaattisten kriteereiden alla, niin tämän tyyppiset lainaratkaisut sitten soveltuvat. Mennään kohta niihin kriteereihin. Eli EIR:n takaus ja Finnvera on tässä normaalilla luottopolitiikalla mukana, eli emme tavoittele päärahoittajan roolia, ja ennen kaikkea, jos voidaan riskiä vaan tavalla tai toisella jakaa pankkien tai muiden rahoittajakumppaneiden kanssa, niin tehdään se ihan niin kuin muissakin hankkeissa. Tässä on pähkinänkuoressa, mitä nämä pitää sisällään, minkä kokoluokan. Eli EIR tarjoaa meille 60% takauksen siihen, muuten nämä lainat on vakuudettomia. Lainamäärät on 150 000 2 miljoonaan euroon. Tämä on aloitettu viime vuoden kesäkuussa 1.6. ja 2 vuotta on tämä tarjonta-aika, mikä on päällä. Eli vielä on ensi vuoden kesään asti aikaa näitä hakea, ja laina-aika on vuodesta 10 vuotta. Näissä on otettu huomioon EIR:n takaus siinä lainamarginaalissa, eli hinnoittelussa näkyy se, ja se on tietysti hyvä ottaa huomioon, että laina saattaa kerryttää tätä de minimis-muotoista valtion tukea, eli laskennallista korkohyötyä, joka sitten sisältyy tähän itse tuotteeseen. Rahoituksella, jos voidaan vauhdittaa näitä ilmastoratkaisuja, innovaatioita, digitaalisuutta, niin hieno homma. Eli uutta kasvua, vientipotentiaalia, energiamurrosta, vihreätä siirtymää. Nämä on tämän ajan trendejä, ja näiden avulla niin kannustetaan niitä yrityksiä tarttumaan niihin mahdollisuuksiin, ja mitä me voidaan rahoituksen keinoin näitä edistää, investointeja ja hankkeita, niin se on sitten juttu. Eli tavoitteena on kasvattaa tätä nimenomaista kohdennettua riskinottoa kasvuun, kansainvälistymiseen ja vihreäseen siirtymään. Näin. Sitten tulee Eliaksen vuoro. Jos kerrot, kun mä vaihdan kalvoa. Niin joo, tehdään näin, ja kuuluu myös sinne linjoille ääni. Kuuluu hyvin. Hyvä. Eli erinomaista iltapäivää kaikille kanssa mun puolesta. Eli
Elias Jokinen ja myös Finnverasta toimii EU-rahoituspäällikkönä, ja tuolla linjoilla näkyykin jo kysymyksenä näistä tarkemmista kriteereistä, niin katsotaan, että päästäisiin niihin kanssa vastaamaan. Eli tässä, mitä me seuraavaksi katsotaan, on näiden kahden lainatuotteen niin sanottuja temaattisia kriteereitä. Eli kun meillä on laina, joka on digitalisaatio ja innovaatio, niin se ei välttämättä otsikkotasolla vielä hirveästi kerro, vaan tässä on alla sitten kerrottu tarkemmin, että minkä tyyppisiä teemaulottuvuuksia voidaan näiden lainojen alla tehdä. Ja niin kuin näkyy, siellä on suhteellisen laaja-alaisesti mahdollista toteuttaa erityyppisiä investointeja tai rahoitustarpeita, eli meillä on innovatiiviset tuotteet ja prosessit fokuksessa, sitten digitaaliset ja innovatiiviset liiketoimintamallit, digitalisaatio toimitusketjujen hallinnassa, sitten tällaisen niin kuin tuotekehittämisessä digitaaliset teknologiat, asiakassuhteiden hoidossa ja sitten yleisesti liiketoiminnan digitaalinen kehittäminen. Et meidän näkemys on se, että nämä on aika sallivia ja mahdollistaa monen tyyppisiä tilanteita nämä kriteerit. Ja kriteereistäkin täytyy sanoa sen verran, että nämä kriteerit, mitä näissä tuotteissa käytetään, niin meillä on oma varmennustapa näissä, joka sitten tarkoittaa sitä, että sen sijaan, että me tehtäisiin sen lainan maturiteetin aikana erityyppistä tarkistuspistettä tai edellytettäisiin määrämuotoista raportointia hyödyistä, niin se ei ole oikeastaan relevantti näille tuotteille. Eli näissä on tämän viitekehyksen tälle varmentamistyölle kehittänyt Euroopan investointirahasto yhdessä Euroopan komission kanssa, ja se on oikeastaan tullut sen EIR-riskisiirron kautta meille oikeastaan annettuna myös näille tuotteille, toki helpottamaan meidän omaakin työtä, mutta ne lähtee siitä, että varmennustyö näille kriteereiden täyttymiselle, se tehdään ennakkoarviointina. Eli tämä kyseinen investointi käy tarkempaa syyniä läpi siinä myönnön yhteydessä, eli varmennetaan se, mihin rahoitus ollaan käyttänyt, mitä projektissa ollaan toteuttamassa, ja myös sitten siinä ihan konkreettisesti velkakirjassa on tiettyjä erityisehtoja, joilla sitten varmennetaan myös, että se luotto tulee käytettyä nimenomaisesti siihen käyttötarkoitukseen, mihin se on suunniteltu, sekä myös sitten on erityyppisiä ehtoja, joita tämä EIR-sopimuskokonaisuus meiltä edellyttää. Mutta sitten taas sellaista varsinaista raportointia sen lainan maturiteetin aikana, tämmöistä säännöllistä raportointia, satunnaispistokokeet on toki mahdollisia, mutta että satunnaista raportointia tässä ei odoteta. Tässä näkyy niin kuin ylätasolla nämä digitalisaatio- ja innovaatiolainan temaattiset kriteerit. Me voitaisiin katsoa myös sitten sitä ilmasto- ja ympäristöpuolta. Jos niin mennään yksi eteenpäin, niin täälläkin näkyy nyt ensimmäisenä nämä ilmastoinvestoinnit. Minkä tyyppiset investointikohteet ylätasolla on mahdollisia. Täälläkin on aika laaja-alaisesti ja erittäin paljon näitä uusiutuvan energian investointimahdollisuuksia, mutta myös sitten on rakennuksien peruskorjaus ja tietyn tyyppisten rakennuksien rakentaminenkin mahdollisuutta. Sitten on myös energiatehokkuutta ja myös sitten nollapäästöistä tai vähäpäästöistä liikkuvuutta, ja siellä nimenomaan keskittyen tuohon infrastruktuuriin, esimerkiksi latausinfrastruktuuri on yksi vaihtoehto tuossa. Ja sitten myös ICT-ratkaisut, jotka mahdollistaa ilmastonmuutoksen hillitsemistä. Ja näissäkin on sitten omat varmennustapansa, ne vähän vaihtelee, ja nimenomaisesti se ennakkoarviointi siitä hankkeesta ja projektista vaihtelee kriteerikohtaisesti. Ehkä tässä yhteydessä ei ole tarkoituksenmukaista rupea näitä kaikkia käymään läpi, koska meillä menisi siihen turhankin paljon aikaa, että ihan tämä aikaikkuna ei siihen tule riittämään. Mutta näissä kanssa ihan sama periaate, että me tehdään se arviointi ja varmennustyö ennakkoon ja asetetaan velkaa ja velan ehtoihin asianmukaiset ehdot, joilla sitten varmennetaan ennakkoon sitä, että mihin sitä luottoa käytetään.
Katsotaan sitten vielä lopuksi, meillä on tällainen niin kuin kestävän liiketoiminnan kriteerit, kiertotalouteen siirtyminen ja jätteiden kierrätys. Eli näidenkin teemojen alla näitä investointeja mahdollistetaan, eli siellä on tällainen niin kuin alkuun, jos katsotaan listan kärkipäätä, niin siellä on tällainen niin kuin kestävä liiketoiminta, jossa on kanssa suhteellisen laaja-alaisesti erityyppisiä kestävän liiketoiminnan vaihtoehtoja. Sitten meillä on kiertotalousinvestoinnit tai kiertotalousrahoitus ja sitten myös jätteiden vähentämistä, keräystä, hyödyntämistä, mutta myös yhtä lailla tälläkin puolella on mahdollisia nämä ICT-ratkaisut, jotka mahdollistaa näitä muita mainittuja kriteereitä sitten. Eli tämän tyyppiseen teemaikkunoiden alla näitä toteutetaan. Ja miten tämä konkreettisesti tämä prosessi toimii, on siten, että tämä varmennustyö yksittäiselle kriteerille, niin siinä on sitten ohjausta ja apua saa sitten meidän asiantuntijoilta. Eli hankkeessa on aina allokoitu meidän rahoituspäällikkö, joka ottaa sitä käsittelyvastuuta ja avustaa siinä varmennustyön tekemisessä tai oikeastaan ohjaa sitä, että minkä tyyppistä varmennusmateriaalia me tarvitaan, jotta meillä tulee tämä kokonaisuus täytettyä myös sopimuksellisesti sinne Euroopan investointirahaston suuntaan, jotta voidaan hyödyntää näitä lainaratkaisuja. Mutta tämän tyyppisillä kriteeristöllä ollaan liikkeellä. Ja tosissaan, niin kuin tuossa Jani jo alkuun mainitsi, niin potentiaalisia edunsaajia näillä lainatuotteille on suomalaiset PK-yritykset tai pienet mid-cap-yritykset. Hienoa. Kiitos. Kiitos tästä. Otetaanko nuo 2 ensimmäistä kysymystä, jotka tuntuu liittyvän suoraan teihin, eli ovatko nämä lainat bullet-muotoisia ja tämä ESG-tarkistuslista, onko tämä sellainen niin kuin nopsasti vastattavissa? No tuo ESG-tarkistuslista on oikeastaan tuo, että nämä teemat, minkä ympärillä pystytään tekemään, niin ehkä kannustettaisiin sanakasti, jos nähdään, että meidän tuotteet voisi toimia, niin näiden kriteerien alla oikeastaan lähestyä meitä ja sitten katsotaan kunkin kriteerin alla, mitkä ne EIR ja komission luomat kriteerit sitten kullekin tilanteelle sitten on ja miten ne varmennetaan. Niissä on aika paljon kuitenkin vaihtelevuutta, niin me ollaan todettu ainakin toistaiseksi, niin sen kokonaisuuden vieminen esimerkiksi meidän nettisivuille ei ole ehkä tarkoituksenmukaista. Ovatko lainat bulletteja vai ei? Tämä oli tämmöinen pikakysymys. Ei ole. Näissä kaikissa on lyhennysohjelma, eli tehdään tasalyhenteiseksi lainoiksi, mutta ehkä siihen voi heti sivulauseeseen sanoa, että ei myöskään rajoitettu ennenaikaista takaisinmaksua, eli sen toki voi sitten kerralla hoitaa. Hienoa. Kiitetään tässä vaiheessa Eliasta ja Jania, pysyttehän linjoilla, koska toiveena on, että kysymyksiä tulee, ja niitähän tulee näemme tuonne keskusteluchattiin, niin puhutaan sitten koko porukalla. Otetaan meidän toinen toimijataho, eli 1/8 Nordea Pankki, joka on mukana tässä EIR-kuviossa suomalaisena kumppanina, ja päästetään heti ääneen PK-yritysasiakkaiden vastuullisuusjohtaja Janne Feldt Nordeasta. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Ääni ilmeisesti kuuluu ja kuva näkyy. Vallan mainiosti. No niin, loistavaa. Ja kiitoksia tässä heti alkuun, että pääsin mukaan tähän webinaariin. Mielelläni tulen kertomaan tästä Nordeakin tarjoamasta, ja kiitos myös Finnveralle hyvästä esityksestä. Mulla on taustalla 25 vuoden ura yritysrahoituksesta, ja Finnvera on erinomainen kumppani, että voin kyllä suositella puhtaalla omalla tunnolla aina kääntymään myös heidän puoleen, mutta viimeiset 1,5 vuotta olen toiminut Nordeassa tosiaan Suomen maassa sitten meidän PK-yritysten vastuusjohtajana. Mun tehtävä on sitten pyrkiä auttamaan meidän PK-yrityksiä omassa heidän liiketoiminnassaan sitä, että se siirtyy sinne vastuullisempaan toimintaan. Ja mulla on tässä ihan alkuun tämmöinen slaidi, mikä ehkä haluaa kertoa, että miksi me ollaan tämmöisessä mukana. Ja tämä on meidän täysin julkilausuttu tavoite, meidän sitoumus liittyen meidän vastuullisuuteen. Ja tästä en käy näitä kaikkia lokeroita lävitse, mutta ensisijaisesti tuossa on tuolla ylhäällä, mikä on sitten
sitten linjassa Pariisin ilmastosopimuksen kanssa, eli vuoteen 2050 halutaan sitten saavuttaa nollapäästöt kokonaisuudessaan tässä konsernissa. Ja sitten jos katsotaan keskimmäistä rivistöä tuossa, niin siinä puhutaan sitten keskipitkän aikavälin tavoitteesta. Eli vuodelle 2030 niin me tavoite on se, että me pienennämme meidän sijoitus- ja luottosalkkujen päästöjä 40-50% vuoden 2019 tasosta. Ja sitten tuossa oikealla lukee, että vähennys konsernin sisäisissä päästöissä vuoteen 2030 mennessä olisi 50%. No kun mietitään tämmöistä Nordea-konsernia ylipäätänsäkin, niin meidän omat päästöt tämän koko konsernin päästöistä on noin 0,1%. Ei meillä paljon päästöjä tule, kun on toimistoa ja tämän tyyppistä, että ei ole näin. Eli 99% tulee sitten tuosta meidän luotto- ja sijoitussalkusta. Ja pankissa, kun on 4 liiketoiminta-aluetta, joista yksi on sitten henkilöasiakasliiketoiminta, sitten yksi on tämä PK-yritysliiketoiminta-alue, sitten yksi on niin kuin asset wealth management ja sitten suuryritykset, niin yrityspuolen salkusta tämän konsernin päästöistä tulee noin 90%. Henkilöasiakaspuolen päästöt aiheutuu noin 7% konsernin, jolloin se isoin vaikutus tapahtuu siellä yrityskentässä, miten ne meidän yritysasiakkaat tulevaisuudessa pystyvät vähentämään omia päästöjään. Ilman sitä toimintaa me emme saavuta näitä tavoitteita. Niin kuin tiedetään, että tämä on julkilausuttu tavoite, niin tähän tietty mennään sitten vauhdikkaasti. No sitten tuolla alhaalla lukee vielä, että tukena vuodelle 2025 asetetut tavoitteet. Siellä on tavoite ollut se, että tuosta vuodesta 2022 vuoteen 2025 me sitten lanseerattaisiin ulos noin 200 miljardia euroa vastuullista rahoitusta. Ja sitten tuossa näkyy noita muita, mutta ne ei ole tähän webinaariin ehkä niin relevantteja. Mutta tämä ohjaa sitä. No sitten totta kai, kun pankissa mietitään sitä omaa strategiaa, omia tavoitteita, mihin me halutaan mennä, miten me tähän päästään, niin sieltähän tulee tietty se asiakas sitten nousee niin kuin ykköseksi ja sitä kautta sitten pyritään löytämään erilaisia ratkaisuja. Ja nimenomaan tämä EIRin ohjelma on yksi näistä ratkaisuista, millä sitten pyritään helpottamaan sitten meidän asiakkaiden muun muassa rahoituksen saantia. Tämä on ollut meillä ohjelma käytössä nyt noin, aikoinaan taitaa olla samoihin aikoihin, mitä tuossa Finverakin sanoi, eli 23 vuoden kesäkuusta, eli tulee vähän reilu vuosi, tätä nyt on käytetty. Jonkin verran on ihan kohtuu hyvinkin jo päästy liikkeelle, mutta vieläkin on tietty vähän harjoittelua osaltansa, niin kuin Finverakin tuossa sanoi, että siellä on kohtuu monimutkaisia kriteereitä, mitä sitten joudutaan punnitsemaan, että onko se näin käytössä vai ei. Tässä mulla on slaidi suoraan meidän nettisivulta. Ihan sen vuoksi, että tänne tulee uusia tietoa, että jos joku unohtaa, että mikä se oli tai ei löydä näitä slideja joskus ja kiinnostaa tämä asia, niin tästä löytyy hyvää tietoa meidän nettisivulta, jos muistaa vaan tämän firman nimen ja sitten tuolta kun hakee. Mutta mitä tässä sitten sanotaan, niin tässä on vähän samalla tavalla kuin Finverakin kertoo, eli investointirahasto sitten pyrkii edistämään yrittäjyyden ja innovaatioiden ja vastuullisuuden kehitystä Euroopassa. Ja tietty sitten tämmöinen EIR-takaus helpottaa rahoituksen saamista, koska siellä tulee sitten suoraa vakuutta ja takausta sitten, vaikka yrityksellä ei niitä omia vakuuksia olisikin. Tähän saakka tietty on paljon käytetty myös vaikka Nordeakin Finveraa sitten meidän asiakkaiden kanssa riskiä jakamassa, mutta tämä on yksi hyvä tämä Euroopan investointirahaston tarjoamat takausohjelmat. No mikä tämä takaus sitten on? Aivan kuin tuossa tuli, niin takaus myönnetään investointitarkoituksen ja yrityksen liiketoimintamallin perusteella, eli niitä tehdään sitten arvioita. Ja sitten tosiaan takaus vähentää muiden vakuuksien tarvetta. Ja tämä menee ihan normaali luottoprosessin mukaisesti, eli me sitten arvioidaan näiden takausten edellytysten täyttymistä, että siinä kohtaa, kun asiakas sitten tarpeineen meidän tiskille sitten saapuu. No sitten minkälaisiin hankkeisiin tätä takausta voi saada, niin kestävät ratkaisut, eli soveltuu yrityksiä, jotka edistää esimerkiksi energiatehokkuutta, uusiutuvaa energialähteiden ympäristökannalta kestävien materiaalien hyödyntämistä ja kiertotalouden ratkaisut ja ylipäätäänkin vähäpäästöisyys. Ja sitten soveltuu parhaiten innovatiivisille kasvaville yrityksille, jotka tekevät merkittäviä investointeja tuote- ja palvelu- ja prosessikehitykseen. Ja tässä on vielä hyvä huomioida tätä taustaa sen verran, että mikä tämä EIR ylipäätänsäkin on ja Euroopan investointirahasto ja miksi se on, niin siellä on EU-komissio takana ja EUhan on valtava säätelykoneisto, joka tuottaa erinäköistä lainsäädäntöä, erinäköistä direktiiviä markkinoille ja ehkä tiedätte, olette kuullut tästä, joka nyt tuli tässä CSRD, joka edellyttää sitä suurilta yrityksiltä raportointivelvollisuutta ja EU-tasolla on pohdittu sillä tavalla, että jotta saavutetaan nuo edellä mainitut päästötavoitteet
EUn sisälläkin, niin laitetaan suuret yritykset ja rahoittajat toimimaan tietyllä tavalla omassa raportoinnissaan ja ottamaan näitä asioita huomioon. Ja sitä kautta suuret yritykset joutuu miettimään omaa toimintaansa. Ja sitten PK-yritykset, joilla on ehkä vähän pienemmät resurssit tehdä tämmöisiä, niin tuetaan PK-yrityksiä sitten tämmöisillä takausohjelmilla, jotta sitten yritykset voi tehdä investointeja, jotta sitten taas saadaan päästöjä pienemmäksi ja sitä kautta saavutetaan sitten myös EUn asettamat tavoitteet päästöjen vähentämiselle. No sitten toinen kuva vielä tuolta suoraan, eli miksi sitten harkitaan EIR-takausta, niin tällä pyritään puhtaasti edistämään vihreää siirtymään. Se on yksi tärkein juttu, tämä niin kuin mainitsin tuossa, että suuret menee regulaation mukaan ja sitten pienemmille annetaan sitten mahdollisuus tämmöisen takausohjelman mukaan sitten saada rahoitusta. Ja ehkä tehdä semmoisia investointeja, joihin muuten ei olisi ehkä mahdollisuutta sitten vaikkapa vakuuksien puitteissa. Ja tässä, jos haluaa ottaa helpoiten, pääsee tietty keskustelemaan asiasta Venäjän verkkopankki ja sieltä ottaa sitten pyytää yhteyttä meihin, niin otetaan yhteyttä tästä takauksesta, tai sitten toinen vaihtoehto, että kävelee pankkiin tai soittaa pankkiin tai laittaa viestiä omalle yhteyshenkilölle, sitä kautta sitten pääsee keskustelemaan asiasta. No mitä tämä sitten käytännössä tarkoittaa, että miten se prosessi sitten meillä pankissa etenee ja mitä asioita siellä otetaan huomioon, ja tässä on vähän näistä lainaehdoista, eli kriteerit lähtökohtaisesti aina pitää miettiä. Jos me lähdetään näitä pohtimaan, niin meillä on siellä asiakkaan soveltuvuutta, pohditaan, sitten katsotaan taloutta, onko talous kunnossa, sitten me katsotaan toimialaa, joitain toimialoja on rajoitettu tässä, siellä on muun muassa tupakkateollisuutta, aseteollisuutta, alkoholia, kasinoa ja ihmiskloonausta ja tämän tyyppistä asiat, ne on ulkona tästä takauksesta. Sitten me pohditaan myös vastuullisen rahoituksen kriteereitä, että miten ne sitten siellä menee ja sitten arvioidaan vielä niitä kriteereitä, mutta tässä lähtökohtaisesti puhutaan, niin katsotaan tietty, että aina kun tulee mieleen, vaikka teillä jollekin, että okei, nyt olisi semmoinen investointi, joka jollain tavalla tukee kestävää kehitystä, niin siinä kohtaa ei olisi hyvä vaikka kellot pistää soimaan, että okei, että mahtaisikohan pankilla olla joku ratkaisu tähän, että miten se voisi sitten rahoittaa. Takauksen alaiset rahoitukset liittyy investointiin, on se sitten aineellinen tai aineeton, käyttöpääomaa tai jopa liiketoimintakauppa. Siellä on sitten omat niin kuin kriteerinsä, mitä asioita pitää ottaa huomioon näissä. Tässä ajassa ei päästä niihin pureutumaan, mutta joka tapauksessa toimii aika laajalla tasolla. No sitten yksi kriteeri siellä on, että tätä rahaa, mitä pankissa tulee, että se käytetään EUn sisällä, eli sitä ei voi viedä niin kuin, jos harjoittaa vaikka vientitoimintaa, niin ei kauhean pitkälle sitä voi viedä. Ja sitten yritykselle ei ole käytössä muita EIRin takausohjelmia nimenomaan tähän rahoitukseen liittyen. Ja myös pitää olla uusi rahoitus, eli jälleenrahoitusta ei voida siirtää, että jos on olemassa vaikka Nordeassa joku rahoitus, me ei voida siirtää tämän takausohjelman piiriin, tai sitten taas toisaalta, jos se on vaikka toisessa rahalaitoksessa ja haluaisi vaihtaa pankkia, niin silloinkaan sitä ei tähän saada. Eli puhutaan aina, että on uusi investointi sitten, joka tukee kestävää liiketoiminnan kehitystä. Yrityksen koosta tuossa vähän samalla tavalla, niin kuin Finverallakin kävi lävitse jo, eli on sitten SME, eli PK-yritys ja sitten näitä small mid cap, joissa on sitten alta 500 työntekijää, siellä rajat taisi olla muistaakseni 100 miljoonaa liikevaihto ja 86 miljoonaa tase tuossa small mid capissa ja tosiaan alta 500 työntekijää. Tämmöiset yritykset voi sitten saada tämmöistä takausta EIRiltä, niin kuin sanoin, suuremmat yritykset sitten menee sen muun regulaation mukaan. Anteeksi. Laina ja takauksen määrä. Peruslaina on minimissään 100 000 euroa ja maksimissaan 7,5 miljoonaa. Jos kyse on aurinkopaneelien investoinnista, niin 50 000 on minimi. Ja takausprosentti on 70% siitä lainan määrästä. Ja hinta on 0,75%, joka sitten me tilitetään EIRille. Tämä sisältyy sen lainan marginaaliin, ja se tulee sitten vielä lainan marginaali sitten niin kuin tykö, mikä sitten on tietty tapauskohtainen, riippuu sitten monestakin eri asiasta. Laina-aika on minimissään 1 vuotta ja maksimissaan sitten 10 vuotta. Sitten vielä mennään soveltuvuuskriteerien arviointiin, eli
Eli yhdessä asiakkaan kanssa, kun asiakkaalla on sitten investointitarve, niin yhdessä käydään se hanke lävitse ja katsotaan, että sopiiko tähän tämä Eirin ohjelma. Totta kai jos ei sovi, niin sitten koitetaan hakea muita ratkaisuja, mutta tämä on yksi ratkaisu. Jos ei sovi tämä, niin voi olla vaikka sitten perus sitten vaikka Nordea tai Finnveran kanssa tehdään yhteistyötä ja jaetaan riskiä, että se on myös yksi hyvä tapa. Mutta yhdessä se tehdään, eli käydään ne tietyt soveltuvuuskriteerit lävitse. Mahdollisesti asiakkaalta tarvitaan erilaisia dokumentteja, se tarvitaan yleensä investointisuunnitelma, sitten tarvitaan investointiin liittyviä laskuja, ja sitten saattaa olla, että Eirillä on jotain muita dokumentteja, mitä he sitten haluaa varmistaa, että siinä kohtaa sitten kun investointia rahaa myönnetään, niin tehdään. Ja tietty mennään kerätään, eli pankki tämän koko prosessin hoitaa, ne jää meidän arkistoon, mutta Eiri voi tulla sitten meiltä niitä dokumentteja tarkistamaan ja kysymään, että onko niitä olemassa. Ja silloin tietty, kun on takauksesta kyse, niin joudutaan aika tarkkaan katsomaan, että kaikki heidän edellyttämät paperit sitten meiltä löytyy. Sitten osa kriteereistä saattaa edellyttää asiakkaalta raportointia. Siellä voi olla sitten jotakin energiasäästöön liittyvää raportointia tai vaikkapa päästöjen pienentämiseen liittyvää raportointia. Sitten jos haluaa käydä katsomassa itse, minkämoisia juttuja sieltä löytyy, niin Eiffillä on tämmöinen web-tuuli. Tuossa näkyy osoitekin, eli se on ihan julkisesti käytössä. Sieltä löytyy ne asiat. Ja tässä kun puhuttiin 8 pankkia ja Finnveraa, ja nyt on tiedä, että kesällä muun muassa Nordea Rahoitus sai oman ohjelmansa auki, niin lähtökohtaisesti nämä ehdot on pääsääntöisesti kaikilla rahoittajilla sama, eli tarjoaa tätä ohjelmaa parilla eri versiolla sitten eri rahoittajille. Sitten mulla lukee tuossa, että Eirin kaikki vastuuskriteerit ei ole käytössä Nordeassa. Siinä on omia strategisia syitä. Aivan kaikkien pääasiassa ne on, mutta siellä on joitakin kohtia, mitä me ei olla sitten haluttu ottaa nimenomaan jonkinnäköisen tulkinnanvaraisuuden tai liian monimutkaisuuden vuoksi, mutta pääasiassa ne sieltä toimii. Eli siellä on samalla tavalla kuin Finnverallakin, niin siellä on uusiutuvaa energiaa, energiatehokkuutta ja päästötöntä liikennettä ja kiertotaloutta, jätteiden vähentämistä ja saastumisen ehkäisyä. Ja sitten tietty asiakas näistä vastaa, että dokumentit on oikein, niin sitten asiakkaalta vaaditaan sitten todistus, että nämä soveltuvuuskriteerit täyttyy, ja tietty se tehdään sitten yhdessä pankin toimihenkilön kanssa, että katsotaan mitä me tarvitaan. Ja aivan normaali pankin luottoprosessia tässä käytetään, eli tässä ei ole mitään omaa sinänsä, eli siellä se tärkein luotonmyönnon kriteeri on aina se takaisinmaksukyky, vakuus on aina toissijainen, niin se on myös tässä Eirin takausohjelmassa, eli mikäli se takaisinmaksukyky ei näytä riittävän, niin tällä takausohjelmalla ei me pystytä sitä rahoitusta kuitenkaan myöntämään. Että siellä on tämmöinen, siellä on myös ihan rajat, että täytyy olla tietynmoisessa kunnossa sitten yritys. Siellä on kielletty, jos on heikossa kunnossa, niin me ei voida tätä takausohjelmaa sitten käyttää. Tässä oikeastaan lyhyesti nyt mielellään myös kysymyksiä voisi olla ja keskustelua. Tässä oli jonkin verran, kun oli samoja asioita kuin Finnveralla, niin päästiin vähän nopeammin tässä maaliin, mutta nyt mun puolesta voitaisiin ottaa vaikka kysymyksiä tai kommentteja. No kyllä kysymyksiä on täällä jemmassa, niitä on tuossa keskustelussa, mutta olin niitä kerännyt tätä varten jo aikaisemmin, ja otetaan Elias ja Jani myös ihan yhtä lailla vastaamaan. Tämä EIR-rahoitukseen sopivien hankkeiden aihepiiri ainakin tuossa Finnvera-esityksessä vaikutti tosi lavealta, monenlainen käy. Mutta onko rajauksia sitten sen suhteen, että hankkeen suunnittelukustannukset tai siihen liittyvät asennukset tai itse laitteiden hankinnat, käykö kaikki sen rahoituksen piiriin niin kuin hankekokonaisuutena, vai onko näissä jotakin painotuksia, mikä on hyväksyttävää ja mikä ei? ICT-hankinnat jo mainitsitte, ja se oli jo ihan lohdullista, koska se aika usein tämmöiseen vaativampaan kuvioon kuuluu. Ehkä voin kommentoida Finnveran osalta, että ei siellä ole kapsuloitu tietyllä tavalla tiettyjä kulueriä sen ulkopuolelle. Eli kyllä me paketoidaan isossa kuvassa se koko projekti sen yhden sateenvarjon alle. Joo, sama juttu Nordeassa myös. Että just näin.
Ja mä voisin tuolta bongaa yhden kysymyksen, minkä huomasin, eli tuolla viitattiin kanssa tähän oletan, että EU-taksonomia, kun puhutaan taksonomiasta, miten se tähän liittyy, niin näiden tuotteiden osalta nyt täytyy ihan niin kuin Lontooksi siteerata EIR:n kollegoja, miten he on sanonut tätä heidän kriteeristöänsä, että he sanoivat, että se on taxonomy inspired, not taxonomy aligned, eli se on niin kuin inspiraationsa saanut EU-taksonomiasta. Ja kun katsoo noita otsikoita, niin siellä on hyvin paljon sitä samaa, mitä on EU-taksonomiassa, mutta se ei ole niin kuin yksi yhteen peilaus siihen taksonomiaan. Hyvä. Tuolla on myös kysymys Finnveralle ja Nordealle ihan yhtä lailla. Tämä tuli pikkasen niin kuin kesälomakauden kynnyksellä, eli missä määrin tätä on jo herätty kysymään teiltä Finnverasta tai Nordeasta? Se taisi olla 7.6., kun ympäristöministeriö tämän julkaisi. Joo, mä voin vaikka aloittaa tuossa, sen verran totesin, että tämä ohjelma meillä on ollut vuotta 2023 kesäkuusta tai toukokuusta, mä en muista jompikumpi, eli tämä on nyt ollut reilu vuoden meillä käytössä, no tietysti tätä tekstiä tuli sitten, mutta pääsääntöisesti tämä on mennyt meillä siten, että kun asiakkaalla on investointi edessään, niin sitten meidän ihminen, jonka kanssa sitten asiakaskeskustelu ja yritys, niin siellä pohditaan ne kaikki vaihtoehdot, pyritään löytämään se paras vaihtoehto, mikä sieltä tulee. Ja näillä kaikilla pankeillahan tähän on jonkinnäköinen limiitti, eli tämä ei ole, niin kuin piikki ei ole auki tuonne EIRin suuntaan, että siellä on tiettyjä euromääriä eri pankeilla varmasti siitä, paljonko sitä voidaan käyttää, mutta lähtökohtaisesti toimii siten, että aina etsitään asiakkaalle se paras ratkaisu. Se ei välttämättä ole tämä esimerkiksi, että meillä on ollut toinenkin ohjelma, joka nyt oli kesällä katkonut, puhuttiin tämmöistä Verde-ohjelmasta, jossa ei ollut vakuuselementti ja siinä oli hintaelementti. Eli sieltä tuli sitten taas toisenlainen juttu niin kuin tähän, että se aina pitää sen tapauskohtaisesti miettiä, että mikä on paras vaihtoehto. Mutta kyllä tätä kysytty on ja tehty on näitä rahoituksia, että sinänsä ja yhä enemmän tietty, kun on tämmöisiä hyviä webinaareja, missä näistä kerrotaan ja tietoisuus lisääntyy, niin sehän on vaan hyvä juttu. Kyllä. Taloyhtiöt on ollut tästä kiinnostuneita meidän niin kuin vaikutuspiirissä ihan jo sen takia, että esimerkiksi lataushankkeisiin niin tämä ARAn hankintatuki poistui vuodenvaihteessa ja mietitty, että mikä neuvoksi. Mutta näytti alarajat olevan aika korkealla, että jos ajattelee energiatehokkuusremontteja, aurinkoenergiaa ja energiavarastoihin liittyviä satsauksia, niin miten te näette, onko EIR-rahoituksesta työvälineeksi taloyhtiöiden hankkeisiin? Ja tämä on varmaan paikka, jossa voidaan antaa kommenttivastuu sitten Nordealle, kun taloyhtiöiden rahoittaminen ei ole oikeastaan Finnveran scopeissa. Totta. Joo, sen verran tietty kommentoida että meillä on rajat on 50 000 oli niillä aurinkopaneeleilla ja normaaleille se 100 000. Ja tietty tiedetään, että se on kohtuu iso se raja ja vaatii kohtuulliset aurinkopaneelin investoinnitkin jo, että on 50 000. Ja se on nyt tällä hetkellä, siis nämähän elää osittain, mutta se on, tiedetään, että tähän EIR-ohjelmaan kuuluu aika mittava raportointi. Muun muassa, että pankki raportoi kvartaaleittain aika mittavat määrät erinäköistä tietoa tuonne EIRille. Ja jos meillä olisi siellä 5 tonnin investoinnit mahdollisuus ottaa takauksena, no se ei olisi ehkä järkevääkään, ja me tarvittaisiin semmoisen takausta. Ja sitten taas toisaalta, että jos meillä on muutama 10 tonni, niin siihenkään ei välttämättä tarvita takausta. Eli sitten se tavallaan se takaus ja vakuuselementti siitä katoaa, mutta se raportointi ei ole vielä niin automatisoitua, että siitä tulisi millään tavalla tehokasta tai kannattavaa. Ja tämä on yksi asia, minkä vuoksi näitä rajoja on jouduttu vetämään tuohon tiettyyn kohtaan. Okei, edelleen Nordealle tuossa ympäristöministeriöhän on ihan jo tuossa 7.6. tiedotuksessaan mainostanut, että tämä sopisi myös taloyhtiöille. Ja tuossa Riikka vaan ja hyvin ottaa esiin sen, että tuo maksimilaina-aika 10 vuotta voi jo sinänsä olla, vaikka olisi kunnianhimoisempikin hanke ja isompikin taloyhtiö, se laina-aika voisi olla aika epärealistinen taloyhtiöitä varten. Miten te näette? Joo, näin se tietty on, että ja mun käsittääkseni tuo EIRin ohjelma pääsääntöisesti on tämmöiselle niin kuin kasvavalle yrityskunnalle
ja kannattavaa kasvua hakevalla ja semmoisen, joka investoi niin kuin sanotaan, teknologiaa tämän tyyppiseen, että totta kai siellä on se yksi perustavoite, että saadaan niitä päästöjä pienennettyä sitä energiatehokkuutta, mutta tämä ohjelma on siihen, että me saadaan tämmöistä innovaatioa ja kannattavuutta ja tämän tyyppistä parannettua kasvua. Että tämä on ehkä se perustarkoitus, totta kai siellä puhutaan vaikka energiatehokkuusremontti, meillä on vaikka kaukolämpöön siirtymistä, tämän tyyppisiä, tai tehdään lisää eristyksiä tai ikkunoita, tämmöisiä. Nämähän on niin just periaatteessa siihen energiatehokkuuteen liittyviä investointeja. Mutta suoraan se, mitä tuossa on, niin mä en tiedä mitä sitten, en ole katsonut kaikkien rahoittajien sivuja, että onko heillä, millaiset rajat heillä on, mutta uskoisin, että ne on aika lailla yhtenevä, koska siellä on aika raskas mekanismi siellä takana, miten se pitää hoitaa. Eli se takaisinmaksuaika noin 10 vuotta, että se on ehdoton raami. Joo, se tulee ihan tuolta, joo, on. Just. Joo. Toinen hyvä kysymys, voiko eri toimenpiteitä, jotka siis liittyy tietysti tähän EIR-skooppiin, voiko niitä yhdistellä samaan kokonaisuuteen, koska 100 tonnia voi olla, ainakin mietitään Suomen PK-yritysten luokkaa, niin 100 tonnia voi olla aika paljon energiatehokkuushankkeena. Joo, tämä on myös hyvä kysymys. Tähän vastaisin sillä tavalla, että kun jos meillä on vaikka uusiutuvaan energiaan liittyvä investointi ja sitten meillä on vaikka samalla firmalla jollain tasolla vaikka päästöttömään liikenteeseen vaikkapa näitä lataustolppia tai tämän tyyppisiä, niin niissä on erinäköistä dokumenttivaadetta ja erinäköistä mahdollisesti raportointivaadetta. Ja silloin se käy vähän niin kuin mahdottomaksi, että valitettavasti se on hankala. Että se on niin kuin tosi hankalaa, että me saataisiin yhdisteltyä niitä eri juttuja, koska niissä on sitten puhutaan monitorointivaateista, eli me joudutaan niitä tsekkaamaan sitten, että okei, että se rahat menee tonne ja se on pidetty siellä ja se sama investointi edelleen palvelee sitä, mitä varten se on tehty ja näin pois. Mutta tämähän liittyy isosti tähän niin sanottuun niin kuin viherpesuun siinä mielessä, että pitää olla erittäin tarkka ja milloin vaan tullaan katsomaan, että minkä merkkistä rahaa ja minkä väristä rahaa ja minkälaisia takauksia on käytetty, jotta se on läpinäkyvää. Me ei voida niin ottaa sitä riskiä missään kohtaa, että joku sanoo, että okei, että tämä raha menikin nyt johonkin aivan muuhun tarkoitukseen kuin siihen, mitä se oli niin alun perin tarkoitettu. Sen takia näissä joudutaan olemaan aika tarkkoja tällä tavalla. Mutta niin kuin sanoin, että ne hyvät hankkeet, jotka on menossa siihen oikeaan suuntaan, se meidän ensimmäinen slaidi, missä näytin nämä meidän tavoitteet, me mielellään ollaan niitä rahoittamassa. Ja silloin, jos me puhutaan noista euromääristä, niin todennäköisesti ne on sen verran pieniä, että se saadaan jollain muulla järjestelyllä tehtyä se vakuuspuoli. Mitä sanoo Finnvera tähän, koska suomalaisen PK-yrityksen kokoa ajatellen 100 tonnia energiatehokkuushankkeeseen kyllä se on kunnianhimoinen. Niin näissä kriteereissä on kanssa se, että jos me otetaan esimerkinomaisesti vaikka tämä investoinnit liikerakennusten peruskorjaamiseen ja siellä näitä energiatehokkuustoimia, niin kyllä siellä pystyy sitten esimerkiksi monesta erityyppisestä kokonaisuudesta, mutta että se koko rahoituskokonaisuus täyttää sen minimiosion. Ja sitten juuri kuten Nordeastikin Janne mainitsi, että sitten jos me mennään yli näiden eri kriteereiden, niin sitten se tarkoittaa sitä, että siellä täytyy erityyppistä varmennusta tehdä ja sen täytyy nimenomaisesti kestää se riski, ettei olla tämän tyyppistä niin kuin viherpesujen kanssa liikkeellä, mutta just tämä esimerkkinä voi ottaa juuri tämä mainitsemani energiatehokkuusremontit yksittäisissä kohteissa, niin sehän usein koostuu monesta eri kokonaisuudesta, niin samaan pakettiin niitä kokonaisuuksia voidaan laittaa. Kuulostaa hyvältä. Viilaan vielä pilkkua yksityiskohdasta. Näytitte tuossa, että aurinkoenergiahankkeen pitäisi olla yli 50 000 euron arvoinen. Onko siihen sisällytettävissä samaa inverteriä käyttävät energiavarastot vai onko kysymys vain inverteri ja paneelit ja niitä ohjaavat ohjelmat korkeintaan? Siis joo, se mikä siihen aurinkopaneelin investointiin liittyy, niin kokonaisuus
kuuluu siihen jo, liittyy kaikki saadaan sen saman investoinnin alle. Ja tämä on osaltaan myös siitä, että johtuen miksi se raja on, niin siinä on hyvin pienet raportointivelvollisuudet sitten taas tässä, koska se on niin selkeä paketti. Että tässä on sen takia se on voitu pistää pienemmäksi, että siinä on tämä byrokratia on pikkasen köykäisempi. Mutta joo, kaikki siihen aurinkopaneelin investointiin liittyvät inverterit ja muut asennukset ja kaikki tämmöiset lasketaan mukaan. Joo, ja no se kuulostaa jo hyvältä, jos energiavarastot on siihen otettavissa, niin se muodostaa hyvän kokonaisuuden. Sitten sain etukäteen myös sellaisen kysymyksen, jo tämänhetkinen lainsäädäntö Suomessa edellyttää, että muut kuin asuinrakennukset, joilla on ennestään yli 20 parkkipaikkaa, mikä voisi olla ihan jo kohtuullisen kokoiselle, ainakin haja-asutusalueella olevalle suomalaiselle PK-yritykselle todellisuutta. Jo tänä vuonna pitäisi olla vähintäänkin yksi latauspiste siinä parkkipaikalla. Mitä te tuumaatte? Soveltuisiko EIR-rahoitusmekanismi tällaiseen ja tässä aikataulussa? Siis soveltuu, jos on normaali, jos noin normaali rajat täyttyy, niin soveltuu. Joo, en mä näe mitään syytä, miksi voitaisiin käyttää. Ihan siellä päästötön liikenne, niin siellä puhutaan lataustolpat ja kaikki nämä sisältyy tähän EIRin ohjelmaan. Joo, se on aika selkeä yksi osa kyllä sieltä latausinfra, että se on aika helppo sinne mitottaa. Mutta tuossa oli Matilla, onko siellä kysymystä kättä pystyssä? Niin Matilla on kättä pystyssä, mutta en tiedä saanko hänelle mikrofonin auki vai saako hän sen itse auki. No niin. Onko se nyt sitten auki vai kiinni vai muuta? Auki on, mä katsoin sitä Sustainability Guarantee siitä AIF.orgia ja se ilmeisesti on taustalla tässä näissä kriteereissä ja semmoinen kuriositeetti siellä oli, että taloyhtiöihin nuo sähköenergiavarastot näyttää kuuluvan rahoitettavaan piiriin myöskin autot, siis itse kulkuneuvot, mutta en löytänyt sitten latausjärjestelmiä, eli sähköauton latausta muuta kuin sieltä SME- ja mikroyritysten puolelta, mutta luenko liian tarkasti vai kuuluuko myöskin taloyhtiöille latausjärjestelmien takaukset ja rahoitukset? Tämä siis tuolta Sustainability Guarantee.aif.org lähteestä tulkittuna ja luettuna ja surfattuna. Joo, no sen verran voisi sanoa tähän, että me ei ole tätä EIRin ohjelmaa kovin paljon taloyhtiöille sinänsä markkinoitu, ja taloyhtiö on pääsääntöisesti niin kuin suomalainen keksintö, asunto-osakeyhtiö. Että jos me mietitään EIRiä, joka on niin kuin EU-tasolla, niin siellä ei oikein tunneta tämmöistä taloyhtiöä siinä mielessä. Eli sitä ei ole poissuljettu siellä EIRin ohjelmissa. Joo, siis tämä on siinä mielessä merkittävää, että toi ARA-tuki, joka on toiminut tässä niin kuin ihan massiivisena latausjärjestelmien boosterina, niin on nyt sitten lakisääteisesti oikeastaan niin kuin poistumassa ja tämä instrumentti voisi toimia nyt sitten sen korvikkeena ainakin jossain määrin ja se oli aika yllättävää, että täällä myöskin on sitten taloyhtiöille nämä autojen hankinnatkin mukana, eli onko se näin vai luinko liian innokkaasti? Mä en nyt yhtä taloyhtiökohtaista autoa, mutta en mä näe siinä välttämättä syytä, miksi se olisi sieltä poissuljettu. Mutta lähtökohtaisesti ainakin Nordeassa taloyhtiörahoitukset menee siten, että siellä on taloyhtiön käytetään niin kuin omia vakuuksia siinä. Yleensä niillä on vakuuksia. Jos se vakuus on tappiin saakka rahoitettu, niin todennäköisesti voi olla hankala saada ylipäätänsäkään rahoitusta sen yhtiön. Et sitten tulee jo takaisinmaksukykyisiä monesti esille. Ja sitten toinen juttu on se, että tässä EIRin takauksessa on provisio, joka EIRille maksetaan. Ja monesti se rahahinta voi olla edullisempi, mikäli sitä EIRin takausta ei käytetä. Eli sen takia tämä ei ole taloyhtiöiden hittituote, koska tässä on omat vakuudet ja hinta. Eli tämä on ehkä enemmän sitten mikroyritysten tällaisen startuppien siinä vaiheessa, kun on takaukset oikeastaan olemattomia, ei ole cashflowta eikä ole muut kuin vähän asiakkaita ja siihen riskisijoitusvaiheeseen tullaan mukaan.
Joo, tai lähtökohtaisesti, joo, kyllä tässä meilläkin menee normaali ruottoprosessi, että voidaan toki käyttää, mutta kyllä ne pääsääntöisesti nämä, missä Nordeassa on käytetty, on ihan olemassa olevia operatiivisia yhtiöitä, jotka tekee investoinnin. Mikä se sitten onkin? Se voi olla kiertotalouteen liittyvä investointi tai se voi olla niin kuin energiatehokkuuteen liittyvä, vaihdetaan lämmitysmuotoa kokonaisuudessaan. Tämän tyyppi. Nämä on niitä, mihin tämä normaalisti on käytetty. Onko Finnveralla tuosta näkökulmasta lisättävää? Oikeastaan näihin taloyhtiön rahoituksiin ei voida ottaa ollenkaan kantaa, kun ei se ole Finnveran mandaatin piirissä toimi siinä rahoitussegmentissä. Ei kun tarkoitin, että minkä tyyppisille PK-yrityksille tai mitkä yrityksille näette, että ei varmaan yksin omaan startupeille, vaan jo olemassa oleville. Joo, se on aika selkeä se raja, että se on alle 500 henkeä työllistävät yhtiöt, niin se antaa jo aika laajan scoopin. Ehkä noihin vielä maininta tuohon autopuoleen, että sekin on, en tiedä, mä en just Nordean rahoituksen puolesta tai muiden rahoitusyhtiöiden puolesta kuullut, että minkälaisia mahdollisuuksia on, mutta Finnveran puolelta niin me ollaan jäänyt kokonaan tästä kohdevakuudellisesta rahoituksesta, joka nyt tyypillisesti autot tai muut, niin me ei niitä tehdä niin kuin oman luottopolitiikan puitteissa, vaikkakin EIRI takausohjelma sen saattaisi sallia, niin meilläkin on niin kuin valikoitu ne käyttöjä, jotka toimii meidän normaaliin toimintaan ja mitä voidaan muutenkin tehdä. Ihan yksi lyhyt kommentti vielä tähän väliin, se, että nämä listat on mielestäni aika lailla hyvin kattaa erilaista teknologiaa. Siellä on niin kuin rakennuksen älykkyyden lisäämiseen, energiatehokkuuden parantamiseen ja muun muassa valaistukseen ja vaikka mihin muuhun, että tämä saattaa tosiaan siellä taloyhtiöpuolella muodostua ihan merkittäväksi positiiviseksi yllätykseksi tämän laajuuden vuoksi. Kiitos. Hyvä. Kun aikamme alkaa täyttyä, niin kysyn viimeisen kysymyksen ihan yhtä lailla Finnveran kuin Nordea-asiantuntijoille. Mistä saa tarkempaa tietoa tästä hakuprosessista ja ehkä ihan käytännön apua siihen hakemiseen? Että onko se ympäristöministeriön Motiva vai te rahoittajat? Ja siihen raportointiin, onko sekin myös yrityksen niskoilla vai onko se sitten tämän takauspäätöksen välittäneille rahoituslaitoksille, te hoidatte raportoinnin? Että mihin tässä täytyy hakijan varautua? No jos mä annan Janille mahdollisuutta tai vastuun vastata meidän osalta siitä, että miten lähestyä, mutta mä kommentoin nopeasti sitä raportoinnista. Eli raportointi on meidän vastuulla. Me hoidetaan se raportointipuoli Euroopan investointirahastolle ja nimenomaisesti varmistetaan ja varmennetaan siinä lainan myönnön yhteydessä ja luottokäsittelyyhteydessä ne tarpeelliset tiedot on hankittu ja kerätty ennen kuin voidaan luottoa edes nostaa. Ja sitten se säännöllinen raportointi, sitä on, mutta se on asia, jonka Finnvera hoitaa EIR:n suuntaan, eli sellaista vakituista määrämuotoista raportointia hyödyistä tai lainasta ei tarvitse meille toimittaa maturiteetin aikana. Tämä huojentaa varmasti monia PK- ja keskikokoisempiakin yrityksiä. Tarkempaan tiedon lähteet, oliko siitä teillä? Meille saa aina olla yhteydessä. Siis, toki meillä löytyy puhelinpalvelu, löytyy verkkosivuilta kattavasti tietoa ja aina kehotetaan totta kai ottamaan hyvissä ajoin yhteyttä ja kun tulee kysymyksiä, niin mieluummin aiemmin kuin sitten kiireellä. Eli etenkin että pienemmästä yhtiöstä on kyse välillä, niin tuntuu, että eletään aika nopealla syklillä, niin tietyt asiat saattaa liikkua hitaammin. Pyritään totta kai auttamaan nopeasti ja näin, eli olkaa vaan rohkeasti yhteydessä, löytyy kyllä vastauksia. Selvä juttu. Kesään 2025 saakka siis voi toimia. Tässä kohtaa kiitetään tietysti lämpimästi meidän asiantuntijoita Finnveran Jani Tuomista ja Elias Jokista ja Nordean Janne Felttiä. Ja kiitos myös teille, hyvät osallistujat, aktiivisista kysymysten toimittamisesta lähetyksen aikana ja vähän aikaisemminkin. Me toimialajärjestöt, rakennus- ja sisustustarvikekaupan yhdistys RASI, pientaloteollisuus PTT, talotekninen teollisuus ja kauppa Talteka ja sähköteknisen kaupan liitto STK tulemme julkaisemaan tämän webinaarin tallenteen verkkosivuilla, jotta te voitte kerrata tiedot tai jakaa tietoa edelleen kollegoillenne tai vaikka asiakkaillenne, niin että saadaan hyvät hankkeet liikkeelle.
Sille on otollinen aika nyt Suomessa tällä markkinalla, ja tietysti on tärkeää tavoitella noita energiasäästöjen hyötyjä tulevillekin vuosille yritysten toimintaan, kiinteistöille ja tietysti päästövähennysten kautta koko Suomessa. Omasta ja järjestäjien puolesta siis kiitos paljon. Tämä lähetys päättyy tähän. Joo, kiitos. Kiitos.